Joo, eli tsekkaus, koneen ulkoinen kierto sekä sitten ohjaamotsekki. Ekaksi katsotaan koneesta, että siellä ei ole mitään epäpuhtauksia, lunta vastaavaa. Katsotaan kone, näyttää ehjältä päällisin puolin. Sitten tullaan sisälle ja aloitetaan sitten ihan listan mukaisesti. Katsotaan ensimmäisenä laskutelinen vipu, se on oltava alhaalla. Ohjainlukot poistettuna ohjaimista. Ja se tulee tänne penkin taakse se ohjainlukko. Sytytyskytki, eli magneetto, se on pois päältä. Sitten pistää tuosta pääkytkin päälle listan mukaisesti. Meillä on näyttävä toi laskutelinen valo, että se on alhaalla ja vihreällä. Ja sitten polttoainehana boltilla. Mä oon jo valmiiksi laittanut tuossa laipat alas asentoon, mutta me nyt ei tarvita tänä enempää pääkytkintä tässä vaiheessa. Joo, sit tässä on, että ennen päivän ja ensimmäistä lentoa pitäisi, kun on kone tankattuna, niin täällä on tällainen hana. Niin vuodatushana, käyttää hanaa auki 4 sekunnin ajan ja katsoa, että siellä ei ole mitään epäpuhtauksia. Ja tietysti tsekata, että se menee sitten kiinni toi hana sitten jälkeenpäin. Eikä halliin, vaan ulos. Niin, ulos nimenomaan. No tässä tää oikeastaan on niin kuin ohjaamon osalta, tässä on sitten peräisinlukkoa ja ankkurointia ja sun muuta, mutta Okay.